No, alkuun pääsee tietysti hyvin noilla olemassa olevilla kirjastoilla. Visualisointi on luotu tosi hyviä plugineja jQuerylle ja miksei eri tekniikoille. Mutta mä sanoisin tällä hetkellä niin kuin kaikkein upeimmat esimerkit on kyllä tullut siitä, että on tavallaan visualisoinnissa mashupattu elementtejä, saatu idea jostain muusta elämän osa-alueesta ja yhdistetty se sitten tähän visualisointiin. Musta hienoin varmaan, mitä mä oon viime aikoina nähnyt, niin oli The Guardianin visualisointi noista arabimaiden kevättalven kuohunnoista, jossa tämän visualisaation käyttöliittymä on hyvin Guitar Hero-mainen. Musta se idea oli aivan mahtavaa, että otetaan Guitar Hero ja mashupataan se arabimaailman levottomuuksien kanssa, tehdään siitä infografiikkaa ja laitetaan se verkkoon. Musta se on sellaista uskomattoman hienoa eri asioiden yhdistämistä, jota toivoisi näkevänsä enemmänkin. Ja se on esimerkki just siitä vaatimustason noususta, että parhaimmillaan nämä visualisoinnit, infografiikat alkaa olla todella, todella kiehtovia.